Kuinka sinä ei mitään katsot sinä sodan läpi en katsonut niinku Fresh Dead Fry. Are you trying? What is this gothic kind? Miten niin en? Mikä en? On näin kuolema tuumetallin päätöstä. Kallo eikä kotimainen ihminen päätä sitä. Enkö minä syö minä on ytki ja kuole. En nähnyt päätöstä erona. Erosi itse jätin valehteli päin näkyä. Eikä sitä nähnyt, ei koristan vaan, kun isäni on täysi mulkku. Ja valehtelee vaan muitten eessä, vaan sitä mitä iskee muitten tyttöystäviä. Eikö mitään helvetin järkeä, hävetkää ei ole mitään järkeä. Miettikö onko ronnen suhde urvelitus? Vaikka olisit oikein rakastunut ynnä mitä kuolema ei, mikä nää ronnen kuolema tappaa meitä voi. Onko se pääsy helvettiin ei oo teille mitä kemikaali kulku sano. Resten kääpö sen päätöksen. Fresh Dead päätös. En ole minä kuoleman nähnyt. En ole sinä. Kun näen sinun. En ole hyvä. Mitä vittua? Fresh Dead. Fresh Deadin päätös, satanistinen, verinen ketju. Jeff the Killer. Ihminen ei ole maapallolta. Rottokuolema. Menehtynyt luuranko. Ei mitään. Josta sattuu. En ole minä. Mikä en ole. Mikä helvetti. Miksi vetesin ketjuista, kun itse päättäisit kuolemapäätöksen välillä, kun kotilla ei, kokis ei ole, mitä koottia ei ole tässä, niinku mitä natsilta ei ole olemassakaan, vaikka ei leimata, mitä satanistinen ei, onko se ei, minä olen Fresh Dead. Kuolema, mitä? Ei. Päätökseen, mitä väärää minä tein kuollut. Minä, eikö mitä?